Heiskanen Pomjakovs. Uudelleen hyökkäysalueelle tilannetta käyntiin. 20 sekuntia ylivoima-aika jäljellä. Pomjakovs käyttää laidassa. Saa kiekon takaisin itselleen. Heiskanen lähtee laukomaan. Laukaus lähtee. Siellä on hyvin maskeja ja hyvin ohjuria, mutta ohjauksesta kiekko yhä maalin. Heiskanen suni lähtee laukomaan, mutta siinä Markkasen kilpi on edessä. Heiskanen viivasta lähtee polkemaan sisään. Hän tarjoaa loistavan syötön. Oi herra jestas, mikä syöttö. Ja sitten Homiakovs liruuttaa kiekon maalia. Juho Markkanen ei vieläkään tiedä, missä kiekko lähtee liikkeelle. Ihailkaapa tätä syöttöä tästä. Siinä on niin paljon miehestä maalin edessä, että Markkanen ei lähde edes polvilleen missään vaiheessa.